Suomalaisille brändeille niin ehkä yksi mietinnän arvoinen asia voisi olla se, että miten he voivat kutsua uusia osapuolia mukaan sisällöntuotantoon. On ne sitten mielipidejohtajia, jotka on rakentanut oman yleisönsä YouTubeen, on ne sitten kuluttajia itsessään ja miten he voisivat osallistua siihen tarinankerrontaan. Eli tämmöinen sen niin kuin mahdollisten sisällön tuottajien piirin laajentaminen, niin se on varmasti miettimisen arvoinen asia. Toinen kysymys, jota mun mielestä brändien kannattaa miettiä aktiivisesti, on se, että miten tekninen kehitys menee tästä eteenpäin. Siellä on paljon semmoisia sisältömuotoja ja formaatteja, jotka oikeasti on aika dramaattisia muutoksia. Esimerkiksi YouTube ja Facebook on nyt ihan viime aikoina lisännyt 360-formaatin sinne, joka tarkoittaa sitä, että voidaan kuvata kuvaa, joka ei enää ole tuossa pienessä neliössä, vaan se koko ympäristö ympärillä. Ja se on tullut sinne vähän silleen niin kuin viattomasti, mutta jos sitä ajattelee sisällön tuottamisen näkökulmasta, on se sitten käsikirjoittamista, ohjaamista, kuvaamista, niin se on äärimmäisen dramaattinen muutos. Ja mun veikkaus on se, että ne, jotka ensimmäisenä on siellä kokeilemassa sitä ja maksamassa oppirahoja, jos näin voi sanoa, niin heillä on suuri etu tulevaisuudessa. Influencer marketingissa ehkä helpoin tapa tehdä se väärin on pyrkiä sanelemaan sitä sisältöä samalla tavalla kuin jossa moni brändi on tottunut perinteisen mainostuotannon alueella. Eli se yleisö tulee kuitenkin sinne katsomaan talenttia, se on tottunut, että se talentti tekee tiettyjä asioita. Yleisö ei sinänsä vastusta kaupallisuutta, tai tämä on ainakin meidän lyhyt kokemus, yleisö ei sinänsä vastusta kaupallisuutta YouTube-sisällöissä, influencer-sisällöissä, mutta se pitää tapahtua sen mediapersoonan ja sen talentin ehdoilla.